tervetuloa Rosebudin ja Kultin, eli kulttuuri- ja mielipidelehtien osastolle, Maxim Fjodorov, ja tervetuloa hyvä yleisö. Kiitos paljon, kiitos. Ja mä olen Iida Simes, mä olen muun muassa Voimalehden toimittaja, ja siksi täytyy tämä aina tässä yhteydessä sanoa, koska Voima on tämän Kulttuurilehti ry:n jäsen, niin tämä on vähän niin kuin meidän osastoa. Mutta, ja mä voin niin tähän väliin paljastaa, mikä Iidassa on parasta. Iidassa parasta on se, että se on olemassa, koska mulla oli edellinen esiintyminen tuossa Senaatintorin lavalla, niin mulle unohdettiin hommata haastattelija. Niin onneksi sä oot nyt olemassa tässä. Miksi et sä soittanut mulle? Sulla oli varmaan oma ohjelma tässä. No voi hitsit. No niin, no, mutta mun kanssa näin ei. Kyllä mä selvisin. Stand-upin avulla. Mahtavaa. No. Ei ole sellaista vastoinkäymistä, mitä mä en pysty kääntämään voitoksi. Ymmärrän. Kiitos. No niin, mutta vastoinkäymisiä on maailmalla kosolti, ja Sodan näyttämöt -kirja, tämä sun uudempi kirja, on kertomus, tai ei mitään kertomusta, vaan tämä on tietokirja Ukrainasta, jossa sä olet töissä, ja sä olet siis Ylen kirjeenvaihtajana, teet töitä, ja siitä sut suomalaiset tunteekin, ja nyt tuntee jo kahden kirjan kautta. Nyt muuten täytyy sanoa, että meillä on kiinnostava pukeutuminen. Mä oon tämmöinen Zelenski-värissä, joo, niin, kyllä. Ja mulla on reisitaskuhousutkin, ja sä oot tollainen hieno ukrainalais slaavilainen juhla-asu siinä. Juhla-asu. Mutta, hei, mä saanko tarttua sun sanoista? Niin se on siis tosiaan tietokirja, mutta mun mielestä ainakin, mä oon lukenut paljon tietokirjoja ja kaunokirjoja, niin se on kuitenkin niinku sujuvan lukuinen tämä kirja, että siis ei ole mikään kuivakkaan niinku tietoteos. Ja sen lisäksi se ei ole, se on siis totta kai tietokirja, mutta siinä on paljon niin kuin mun omia kokemuksieni ja tuntemuksieni liittyen Ukrainaan ja sen erilaisiin paikkoihin, sen monipuolisuuteen ja siihen prosessiin, mitä ukrainalaiset nyt käy läpi, että he avaavat itselleen omaa maatan. Ja mä varoitan yleisöä myös sillä tavalla positiivisesti siitä, että kun moni ajattelee, että sota on paha, sitä tulee TV:stä, montaakin sotaa tulee ja noin, niin silti suosittelen, että lukisitte tätä kirjaa, vaikka sota olisi ahdistava aihe, koska Maxim kirjoittaa hyvin hauskoja juttuja tänne myös. Tarkoitus varmasti sulla ei ole niin kuin aliarvioida tai alentaa ukrainalaisia, mutta tarinat, just se, mistä Rosebudis juteltiin, kakku, tarina, mistä löytyy paras kakku, ja niitä jonotetaan Kiovassa, ja champagneat. Ne on hirveän tärkeitä juttuja. Kyllä on tärkeitä. Ja siis mä törmäsin itsekin eilen Loviisassa siihen, että joku kuvitteli, että mä oon tämmöinen niin kuin nyhkytarina ja traaginen ja että niin kuin ahdistava kirja, niin mä sit rauhoittelin, että mä aina yritän mihin tahansa kirjaan, niin kuin missä tahansa tekstissä, niin valaa toivoa ja laittaa hauskuutta siihen mukaan, koska siis vaikka ukrainalaiset käy läpi tosi traagisia aikoja, niin heiltäkin löytyy sitä huumorin tajua, jonka voimin he sitten niin kuin pärjäävät ja selviävät. No, puhutaan sen verran nyt kuitenkin sodasta, että yksi juttu tässä on nämä paikkojen, niin no joo, okei, paikkojen nimistä puhutaan vaikka sitä, että miten kauniita ne yhtäkkiä on. Me juteltiin tästä silloin Rosebudis, mutta otetaan uusinta rundia, kun on eri ihmisiä. Otetaan. Esimerkiksi Marian kaupunki ja kyllä. Oliko Hunaja kaupunki? Oli Hunaja kaupunki. Joo, kyllä, niin kerropa, mitä on Marian kaupunki ja Hunaja? Siis Marian kaupunki on Mariupol, ja mä ihan tietoisesti jätin pois tästä kirjasta Donbassin alueen ja Krimin, koska ne ovat varsinaisia tämän sodan näyttämöitä, ja ne ansaitsevat oman kirjansa. Niin mä en halunnut ensinnäkin paisuttaa tätä kirjaa loputtomasti, ja toiseksi se olisi niin kuin näiden alueiden ja näiden alueen historian aliarviointia. Niin, mutta mä kuitenkin mainitsen Krimin muutaman kerran, ja mä kerron erikseen tästä Mariupolin kaupungista, joka siis on osa Donbassia, on Donetskin alueen eteläosassa, koska se on niin olennainen, niin tärkeä kaupunki tässä sodassa. Ja siis tämä nimi tuli siitä,
näissä kaikissa kaupungissa, ukrainalaisissa kaupungissa, jotka kuvitellaan perustetuksi silloin niin kuin tsaarin aikaan, Katariina Suuren aikaan, niin todellisuudessa näillä samoilla paikoilla oli ollut joku kasakka-yhteiskunta tai yhdyskunta tai joku vanha kreikkalainen asutus, ja periaatteessa Venäjän tsaarikunta vaan niin kuin kehitti niistä niin kuin kaupunkimaisia asutuskeskuksia, ja sitten Katariina Suuren aikaan näille kaupungeille annettiin näille niin kuin Osmanien, eli Turkilta, Osmanien valtakunnalta vallattuille alueille perustettaville kaupungeille he keksivät sitten kreikkalaiset nimet. Se oli semmoinen niin kuin laajempi trendi, että kaikkia kreikkalaistetaan ja niin kuin palataan ikään kuin muinaisen aikaan, jota siihen aikaan ihailtiin, niin pol on siis kreikkalainen sana, joka tarkoittaa kaupunkia, joten sinne Ukrainan alueelle syntyi Mariupol, Melitopol, Adrianopol, sitten Simferopol, Sevastopol, kaikkia niitä kaupunkia. Osa niistä on saanut jo uuden nimen, mutta osa on jäänyt sitten niin kuin sellaiseksi poleiksi. Joo. Ja myös Odessa on saanut, Odessa sai tämän nykyaikaisen nimensä sellaisesta vanhasta satamakaupungista, joka on nykyisen Bulgarian alueella. Pitääkö sanoa Odessa vai Odessa? Mä olen ollut siellä 2 viikkoa. Mä en niin kuin tajusin vasta jälkeenpäin, että Odessa olisi, vai sanotaanko se miten? Niin, siis tässä kirjassa erikseen puhutaan siitä, että mikä on tavallaan Odessan ja Odessan ero, koska venäläisen oikean kirjoituksen mukaan siinä on 2 S, mutta ukrainalaisen 1 S, niin tästäkin väännetään kättä, että miten se kuuluu kirjoittaa muissa kielissä, koska totta kai ukrainalaiset, samoin kuin valkovenäläiset, niin yrittävät vaatia sitä, että näiden paikkojen nimet kirjoitetaan sitten niin kuin ukrainalaisittain. Aina se ei ole helppo prosessi, aina se, sen perustelut ei ole ehkä niinkään kielitieteelliset, vaan ennemmin niin kuin kulttuuriset ja poliittiset. Niin tänne on saapunut paras ja fanini, joten toivotetaan hänet tervetulleeksi, Mia. Kiitos. Kiitos, kun saavuit paikalle. Niin mä olin just sanomassa, että ukrainalaiset vaativat ukrainalaisten paikan nimien muuttamista ukrainalaisen muotoon. Ja kun sota eskaloitui vuonna 2022, siis Venäjän hyökkäys alkoi vuonna 2014, mutta kun se laajeni silloin helmikuussa 2022, niin esimerkiksi The Guardian rupesi käyttää sitä Kiovasta, siis kirjoitusasua, joo. Koska se Kiev on venäläinen. Eli brittilehdistö kaikki teki samoin. Suomeksi kaupungin nimi on Kiova. Meidän ei niin kuin, me ei ole valittu tätä. Joo, siis onneksi emme siis nyt niin kuin me ollaan niin kuin tämän Kiovan, Pultavan ja Harkovan osalta säästytty tältä murheelta, mutta siis totta kai ne kaikki muut kaupungit. Mä just toissa päivänä kävin kansallisarkistossa penkomassa vähän arkistoja, ja totta kai näissä kaikissa turistimatkaoppaissa, jotka koski Neuvostoliittoa, niin luki ne kaikki nimet venäläisittäin, Lvov ja Zaporozhye, eikä Zaporizhia, eikä Lviv, niin nyt siis, no se menee käytännössä näin ainakin kotuksen mukaan, että ne niin kuin vakiintuneet paikat, niin ne sitten jää siihen muotoon ainakin toistaiseksi, ennen kuin suurin osa suomen kielen puhujista sitten muuttaa tai siirtyy käyttämään uutta muotoa, mutta ne vähemmän tunnetut, niin ne sitten ovat ukrainalaisessa muodossa. Ja mä voin sen verran sanoa vielä paikan nimistä. Mä haastattelin
Ilja Ponomarenkoa tuohon uusimpaan voimaan, jota on täällä jaossa, ja kirjoitan siinä myös paljon Donbasista, niin se on ehdottomasti siis yhdellä S:llä, se Donbass kaksi S on Venäjän muoto, ja mä käytän ehdottomasti ukrainalaista muotoa ukrainalaisista paikoista. Niin sekin on hyvä kysymys, niin, että miten Ilja Ponomarenko täytyy kirjoittaa, koska okei, Ponomarenko on ukrainalainen sukunimi, siinä ei ole mitään kysymysmerkkiä, mutta Ilja on siis venäläinen muoto, ja Illa on ukrainalainen, niin hän on siis venäläinen, joka asuu Ukrainassa, niin sekin on kysymys. Kyllä, ja hän itse kyllä kirjoittaa, käyttää sitä ukrainalaista muotoa. Että hän on ihan sitä käyttänyt niin ukrainan ja venäjänkielisissä kuin englanninkielisissä yhteyksissä. Mennään vähän siihen sotaan. Ja kuten sanottu, sota on hirvittävä asia. Vaikka nyt puhutaan tässä kevyesti, niin ei ole missään nimessä tarkoitus jollain lailla sanoa, että sodassa on pienintäkään vitsiä. Se on ihan kamala asia. Mutta yksi juttu, mitä tässä kirjassa sodan näyttämöt, kun sä puhut esimerkiksi just siitä Itä-Ukrainasta, missä ne pahimmat sodan näyttämöt on, niin siellä on tätä poltetummaan taktiikkaa, mistä oot sanonut. Mutta jos mennään ihan siihen sodan alkuun, mihin sä viittaat tässä läpi kirjan, että miten tämä, tarkoitan tämän eskalaation alkuun siihen vuodesta 2022, niin Venäjälle on ollut yllätys se, minkälainen hurjimus vastustaja presidentti Zelenski on. Onko tämä ollut myös ukrainalaisille yllätys? Ja mä jatkan sen verran, että minäkin, joka olen aika lailla seurannut näiden maiden politiikkaa, niin olin aika huolissani, kun suklaatehtailien jälkeen presidentiksi tulee koomikko, joka on soittanut flyygeliä peniksellään, niin se ei heti vaikuta siltä, että nyt tulee niin kuin sellainen hurjin vastustaja. Mutta Zelenski on vihreässä paidassaan bunkkerissa, on erittäin, hän on myös juristi, mutta joka tapauksessa hän on teatteritaiteilija. Ja hän on aika lailla niin kuin marinoitunut tässä nyt näissä kahdessa vuodessa. No siis tähän täytyy kommentoida vaan sitä, että siis ihmisissä on yleensä monta puolta, ja me ollaan Zelenskin kanssa ihan kuljettu niin kuin päinvastaisin suuntiin, että hän oli ensin niin kuin viihdealalla ja sitten lähti politiikkaan, ja mä ensin analysoin toimittajana politiikkaa ja sotaa, ja sitten ehkä vastapainoksi mä siirryin tänne kevyemmälle alalle ja ryhdyin myös stand-up-koomikoksi, niin se totta kai se tuli, siis oma tarina, niin sekä Zelenskin tarina tuli ihmisille yllätykseksi kyllä, mutta siis molempien tapauksessa positiiviseksi yllätykseksi. Ja siis Zelenskin siis tämä niin kuin lujuus ehkä tuli Venäjälle ehkä suurimpana yllätyksenä, koska se varmasti kuvitteli, että Zelenski olisi lähtenyt heti ensimmäiseksi Kiovasta pois, ja näin ei tapahtunut. No sano sitten siitä poltetumman taktiikasta, nimittäin sä olet käynyt paikoissa, joissa sotaa on nyt käyty. Ja otetaan esimerkiksi tämä champagne-juttu. On ne, se on valitettavasti edelleen niin miehityksen alla, niin sinne ei oikein pääse, niin Bahmut on siis. Ja poltetun maan taktiikka on perinteisesti ollut Venäjän niin kuin sotimismuoto, josta mä kerron vähän enemmän tässä kirjassa, että kun miten, ja oletan, että se on peritty mongoleilta, jotka sitten hyökkäsi aikoinaan muinaisen Rusin alueelle, ja tämän kirjan ensimmäinen varsinainen luku koskee niitä paikkoja, joita ei enää ole, ja myös niitä paikkoja, jotka sitten tuhottiin aika lailla sodan aikana, mutta jotka sitten heräsivät ikään kuin Felix Lintu-tuhkasta, joita on siis järkevä rakentaa uudelleen. Ja osa näistä paikoista niin syntyy uudelleen, osa ei ole järkevää rakentaa uudelleen, joten mä ikään kuin osoitan heille kunniaa ennen kuin kerron kaikista muista paikoista. Ja tämän kirjan roolina voisin sanoa nyt niissä kirjoissa, joissa pohditaan
sotaa ja demokratiaa ja sen rapautumista, ei niinkään Ukrainassa ole rapautumassa, mutta Venäjällä enemmänkin, niin tämän roolina, mä sanoisin näin, on enemmän olla se kirja, joka kertoo, miten niin kutsutusti tavalliset ihmiset selviytyy sodan keskellä. Että sä et ole semmoinen tässä kirjassa, että sä ottaisit poliittisen analyytikon roolin, että näin nämä suurvallat, sopimukset tulevat menemään ja NATO sitä ja Venäjä tätä, vaan että on nimenomaan siitä arjesta. Mut mennään... Arjesta ja siis niin. Jo arkielämästä niin kuin ihmisten tarinoista, koska siis mä tässä kirjassakin kirjoitan, että ei ole paikkoja ilman ihmisiä, niin ilman ihmisiä ne eivät merkitse meille mitään, niin totta kai mä kerron myös ihmisistä. Ja mun, mä en tiedä, onko kukaan lukenut eilistä Hesaria, jonka kolumnissa niin kuin arvosteltiin sitä, että Suomessa tämä kirjeväki ei ota kantaa enemmän Ukrainan tilanteeseen ja Ukrainan kirjealan tilanteeseen. Ja sitten, että Suomessa ei valitettavasti tehdä sen enempää. Niin kuin käännöksiä Ukrainasta, niin ukrainalaisesta kirjallisuudesta. Ja mä en siis pysty kaikkeen, niin tässä kirjassa mä kerron myös Ukrainan kulttuurista ja siis historian kautta kulttuurista, että vaikka meillä ei ole näitä kaikkia teoksia saatavilla suomeksi, niin mä kuitenkin kerron monien sellaisen taiteilijan merkityksestä, jotka ovat olennaisia Ukrainan kansalle. Ja se on todella hyvä ja se on todella tärkeää. Kyllä niin kuin pikkumuotoja runoja olen kääntänyt tähän kirjaan. Se on erittäin ihanaa. Mä kyllä eilen tapasin noi Ukrainan, Suomessa olevat ukrainalaiset ja he kertoi sellaisen... Nämä Suomen ukrainalaisten yhdistys, jotka on tuonut, niin kyllä. Ne kertoi, että ne on saaneet muutaman kustantajan tekemään ukrainalaisten kanssa sopimuksen. Eli siis ensi vuonna täällä tulee olemaan enemmän. Toivotaan. En tiedä, onko kirjailijavieraita, ei ole vielä lentolippuja hankittu, mutta kirjoja on tulossa kyllä. Okei, okay. No hieno. Se on vain hieno vähän, asia. Jos on kaksi kyllä. Tai kolme, mutta se on parempi kuin nolla. On siis parempi kuin nolla, totta kai. Mut mennään vielä kevyempään aiheeseen, koska kauhean moni tietysti, no sodas pahinta on se, että se aiheuttaa uhreja ja tekee heitäkin, jotka eivät ole välittömiä kuolonuhreja, niin vammauttaa ja voi tehdä ihmisiä hulluksi. Mutta minkälaista on... Sä sanot kevyempiin aiheisiin. Niin. Sitten tulee, joo odota, niin nyt mä jatkan loppuun. Millaista on elämä Kiovassa? Millaista se on nyt Kiovassa? Sellaista, että voiko siellä olla, siis käytkö sä kavereiden luona ja siis bileissä? Mä en käynyt kahteen kuukauteen nyt Ukrainassa, mutta kyllä mä päivittäin olen kavereiden kanssa jatkuvasti yhteydessä. Elämä ei ole muuttunut dramaattisesti suuntaan tai toiseen siitä, kun mä olin siellä elokuussa viimeksi. Siellä siis, no Ukrainassa eletään monta rinnakkaistodellisuutta. Toisessa on humanitaarinen katastrofi ja rintama arki, joka ei todellakaan ole mitään herkkua. Ja sitten muualla Ukrainassa eletään niin kuin toisissa kaupungeissa suhteellisen normaalia elämää, totta kai niin kuin sodan sävyttämää. Sitten ehkä niin kuin isoissa kaupungeissa, jotka ovat useimmiten iskojen kohteina, niin kutakuinkin normaalia elämää, mutta totta kai ne ovat enemmän niin kuin tähtäimessä. Mutta siis näitä kaikkia siis elokuvat on auki, että kavereiden luokse pääsee, ettei ei siinänsä mitään. Ja supermarketissa on kaikkia ehkä enemmän kuin kun on tarpeen ja enemmän kuin Prismassa. Ja tästä yhdestä kuvasta, en mä nyt näytä sitä erityisemmin, tai voin mä näyttää näin, mutta arvoisa yleisö ei tätä nyt tästä hirveästi näe, mutta tässä olet sinä. Kuvassa on nöyrin palvelijanne. Ja sit mä kysyin tästä, että onko tämä se kuuluisa partsi, josta sä raportoit, kun sä edellisessä kirjassa kerroit siitä, että sä halusit
sellaisen kodin Kiovasta, että se on hyvällä paikalla pääkadulla ja että sä voit raportoida partsilta, mutta tämä ei ollutkaan nyt se partsi, vaan mikä se on? Tämä on eri partsi, tämä on mun syntymäpäivä juhlien pitopaikan partsi, mutta mulla on ollut tässä 2 vuoden aikana muutama partsi eri tausta näkymällä, mutta parveke on erittäin tärkeä, tärkeässä roolissa mun työssä, koska ei sen takia, että ulkona olisi turvatonta, mutta koska mä siis teen näitä suoria yksin, eikä sen takia, että joku voi, en mä tiedä, varastaa mun kameran tai mikin, vaan sen takia, että keskustassa liikkuu humaltuneita ihmisiä ja humaltuneet ihmiset haluavat ehdottomasti päästää kuvaan. Niin sen takia niin mun parvekkeelle, niin kuin ihmiset, joilla on pääsy mun parvekkeelle, niin mä voin pysäyttää ne ajoissa ennen kuin ne haluaa päästä kuvaan. Oi. Sun kollegas Kurose Antti, joka oli justiin Beirutissa, niin sehän oli tilanteessa, jossa suorassa niin lähetyksessä tyypit tuli ottaa kameraa ja halusi. Siksi me nähdään myös sieltä Lähi-idästä useita suoria, jotka on tehty katolta. Eikä kadulta. Mutta siis totta kai, jos Ukrainassa ei ole tällä hetkellä mitään massatapahtumia, mutta totta kai, jos on, niin pitää olla siinä tilanteessa mukana sen tapahtuman keskellä. Et silloin niin se parvike ei oikein toimi, mutta siis nyt sodan aikana. Joo. No joo, mutta sitten yksi bisnesryhmä, jotka on tosi kiinnostuneet siitä, tehdäänkö parvekkeella, katolla vai kadulla, on vakuutusyhtiöt, eli journalistien sotavakuutus on jotain 2000 euroa pari viikkoa, niin ei siinä kyllä ei kannata sinne kadulle aina lähteä, se vähän riippuu. No mulla on siellä siis paikallinen vakuutus, joka ei maksa niin paljon, siis voitte olla huoleti, Yle ei ei kuluta minuun niin paljon rahaa. No se on hyvä. Mä oon muutenkin tosi edullinen, koska niin. Mä en juo alkoholia, en syö lihaa, niin mä siis ottakaa mut, mä oon tosi edullinen henkilö. Ihana kuulla. Mut viimeinen asia on sellainen, että monet ukrainalaiset kutsuukin, että tervetuloa Ukrainaan. Ukrainaan on tietysti, Itä-Ukrainaan ei suositella, että sinne lähtee ihmisiä, mutta Länsi-Ukrainassa ei. Kyllä käy ihmisiä ulkomailla. Länsi-Ukrainassa käy kyllä, joo. Joo, mut mikäs kaupunki, sä mainitsit jo sen nimen, että se on yksi kaupunki, jonka nimistä on Riita, mutta on ihana pienten kahviloiden, upean Unescon suojelemaan historiallisen keskustan kaupunki. Tämä ei ole Kiova, mutta tämä on suklaa ja kahvikaupunki. Niin kuvitelkaa, että minkälaisen matkan on on niinku tehnyt kahvi sieltä niinku tropiikista siis Lvivin kautta, koska siis eurooppalainen kahvikulttuuri on sieltä kotoisin. Sieltä se sitten siirtyi tuonne Viiniin ja sitten muiden mutkien kautta tuli tänne Suomeen ja nyt Suomi on suurin kahvimaa tai maailman kovin kahvimaa. Niin paikalla, niin matkalla kahvi on ilmeisesti menettänyt myös makunsa, mutta kuitenkin niin Lvivissä on edelleen sitä maukasta kahvia. Siis mä oon edullinen myös siksi, että mä en juo kahvia. Niin en osaa arvioida, onko lvivilainen kahvi parempaa kuin suomalainen, mutta näin olen kuullut. No, kaunis kaupunki se kuitenkin on. Venäjä kaupunki. On ulottanut muutaman iskun sinne, mutta se ei ole viimeksi sitä saanut tuhottua. Viimeksi syyskuun alussa, että vaikka se on niin kaukana rintamasta kuin se voi vaikka olla. Lännessä. Se on niin kuin lännessä. Lähellä Puolaa. Sieltä on puoli tuntia Puolan rajalle. Kyllä, joo. Niin sinnekin tulee iskuja ja siellä on isketty sekä sotilasinfrastruktuuriin että siviiliin kohteisiin. No mutta hei Maksim, nyt jää tähän signeeraamaan. Kiitos paljon sulle ja kiitos yleisö. Kiitos teille. Kiitos paljon.